Hoidin puhelimen ja pyyhkäsin vesipissarat kämmenen sivuun. Vasta pyssäkillä yritän laittaa puhelimen päälle. Vain pieni kaistale valoa syttyy näytön ylälaitaan. Reunassa erottuu naarmu. Reunassa erottuu naarmu. Se on huomaamaton ja leviää joka suuntaan kuin salaman iskun jälki. Valon näytön ylälaidassa vaihtuu vihreästä oranssiksi. Suljen puhelimen. Ajattelen laskuja ja sitä etten tiedä mitä kello on. Laitan puhelimen päällä. Väri on vaihtunut tummanpunaiseen. Asumistukihakemus täytyy lähettää. Laitan puhelimen taskuun. Huomaan ajattelevani, olenko ehtinyt saada yhtään viestiä ja onko yksikään niistä sinulta. Eteen avautuu käynnistymissivu, joka ilmoittaa päivitysten olevan yhä kesken. Kone hurisee hiljaa. Näytöllä näkyy luku 3. Luku kasvaa nopeasti. Pian se on jo 11. Katselen lukuja, kuinka ne kasvavat. Lopulta ne pysähtyvät, kun jäljellä on enää 2%. Tuntuu kuin kone kävisi vielä varmuuden vuoksi läpi kaikki päivitykset ennen kuin laskee minut työpöydällään. Tuijotan lukua 98. Lopulta prosenttiluku katoaa. Kirjallissivu ilmestyy näkyviin. Näen valitsemani taustakuvan. Avaan selaimen. Ilman puhelinta en voi jakaa nettiyhteyttä. Selaan lähialueen vapaita verkkoja, mutta ne kaikki vaativat salasanan. Ilman mahdollisuutta puhua kenenkään kanssa, lähettää viestejä, lukea päivityksiä tai saada muistutuksia. Olevani vankina omassa kehossani. Elektroniikkamyymälä sijaitsee suuren kauppakeskuksen pohjakerroksessa. Käsi lepää kaiteella laskeutuessani liukuparteelta alas myymälään. Hetken ajan näen yli ruutukaava-alueen, jonka käytävillä hehkuu taulutelevisioiden valoa. Liukuportaiden päättyessä kokonaiskuva haihtuu ihmisvilinään. Seuraan lattiaan maalattuja nuolia ja katselen näytteelle asetettuja älykelloja, aktiivisuusrannekkeita ja VR-laseja. Eri-ikäiset miehet sovittavat korviinsa kuulokkeita. He vertailevat tuotteiden hintoja ja jakavat toisilleen omia käyttäjäkokemuksiaan. Näytöt, konsolit ja kannettavat. Bluetooth-käytännön kohdalla huomaan vanhuksen, joka on pysähtynyt keskelle käytävää.
Hän katselee ympärilleen, kuin ei aivan muistaisi, kuka on ja missä. Samalla hänen katseessaan on päättäväisyyttä, kuin hän yrittäisi painaa kaiken näkemänsä mieleen, voidakseen hoitokotiin palattuaan kertoa lapsuutensa perheenjäsenille, millaista tulevaisuudessa on. Jatkan matkaa. Kävelen niin hitaasti, että ehdin nähdä tuotteiden hinnat. Halvimmat puhelimista ovat 99 €. Kävelen hyllyn ohi kahdesti. Ennen kuin huomaan joukossa yhden, joka on samaa merkkiä kuin puhelin, joka minulla oli lapsena. Kuten jättimäisen teknologiakonglomeraation ostama brändi. Elämäni on tarina. Lapsuus jätti siihen persoonallisen jäljen ennen kuin haihtui pois. Kävelen kohti neuvontaa. Deskeissä on kone, josta vuoronumero täytyy repäistä irti. Numero jää käteen puolikkaana. Katselen myyjää tämän palvelessa edellistä asiakasta. Myyjän tapa puhua on tuttu kaikista tietotekniikkaliikkeistä, joissa olen elämäni aikana vieraillut. Rennon maskuliininen ääni herättää luottamusta. Tietotekniikan miehet eivät kuitenkaan ole viattomia. Tajuan sen myyjän kääntäessä katseensa minuun. Silmät ovat siniset. Katson häntä silmiin. Kerron myyjälle haluan ostaa puhelimen. Kerron puhelimen nimen. Lisään hetken epäröityni laitteen hinnan. Jään palvelupisteelle seisoskelemaan. Huomaan pitäväni vuoronumerolla pöydässäni. Rypistän sen. Silmiini ei osu roskakoria tai pöydässä olevaa syvennystä, johon paperiroskat voisi pudottaa, joten päätän laittaa lapun taskuun. Ja palaa puhelimen pakkaus mukanaan. Hetken minua vaivaa ajatus, että hän ehti nähdä epäröintini vuoronumeron kanssa. En saa antaa hänen haistaa pelkoa. Pidän yllä kohteliasta hymyä. Nyt miellailla laskee pakkauksen pöydällä. Ja katselen hänen kädenliikkeitä ja näppäimistöllä ja kuvittelen, miltä tuntuisi nuolla hänen välilihansa. Kestää hetken, kun tajuan hänen kysyneen nimeäni. Hätkähdän. Kerron nimeni. Pieninkään ilme ei värähdä miehen kasvoilla. Hän naputtelee nimeni ja kysyy, mikä puhelinnumeroni on. Kädet näppäimistöllä kirjaavat numerot sitä mukaan kun saan. Katson kuinka hän lisää tietoni järjestelmään. Hän ojentaa kuitin ja jo ennen kuin olen ehtinyt poimia kuitin ja pakkauksen käteeni, miehen silmät ovat kääntyneet kohti seuraavaa asiakasta kuin 2 avaruusaseman katolle asennettua aurinkopaneelia, jotka on ohjelmoitu kääntymään kohti maapallon takaa kajostavaa valoa. Kaikki laitteet myymälässä näyttävät aikaa. Tilassa on satoja, ellei tuhansia kellonaikoja, jotka yhteysverkkoon synkronoi keskenään. Vuorokauden ajan olen elänyt ilman aikaa.
Ajan suhteellisuus karisee joka askeleella kulkiessani kohti kassaa. Työnnän maksukortin kortinlukulaitteeseen. Myyjä laittaa kuitin samaan muovipussiin uuden puhelimeni kanssa. Hän toivottaa minulle hyvää päivänjatkoa. Kuulen oman ääneni, joka vastaa hänelle samanlaisella rennon maskuliinisella tavalla. Koodia näppäillessäni aistin suojamuovista vapautetun pinnan. Etsin viestyssovellusta. Samassa näyttö hämärtyy. Teiksi näytöllä vaatii syöttämään puhelimen PUH-koodin. Sitten näppäilen koodin puhelimeen. Uusi teksti vaatii syöttämään PIN-koodin uudestaan. Syötän koodin ja jatkan viesteihin. Mutta kansiossa ei ole yhtäkään. Kaikki viestit ovat kadonneet, samoin kaikki yhteystiedot. Luulin tallentaneen ne SIM-kortilla, mutta ne ovat jääneet vanhaan puhelimeen. Hetken kamerakuva näyttää sumealta. Vaihdan kameran suuntaa ja näen omat kasvoni kuvassa. Käännän päätä. Otan varmuuden vuoksi useamman kuvan vain koska puhelin on uusi. Nappaan myös vuokrasopimuksesta kuvan. Laitan mobiilidatan päälle ja googlaan Kansaneläkelaitoksen sivut. Kirjautumiseen vaaditaan tunnistautuminen oman pankin tunnuksilla, joten kirjoitan pankin kirjautumissivulle tunnukseni ja painan kohtaa OK. Ennen kuin tajuan, jo ennen kuin sivu ilmoittaa se minulle itse, että kirjautumiseen vaaditaan tunnuslukusovellus. Alan ladata sovellusta puhelimella. Selaan samalla ottamiani kuvia. Hetken näyttävät hyviltä. Sitten ne muuttuvat huonoiksi. Kun kaikki kuvat on selattu, täytyy palata käänteisessä järjestyksessä takaisin alkuun. Silloin jotkut kuvista alkavat näyttää taas hyviltä. Syötä aktivointikoodi, sanoo sovellus. Painan kohta, jos lukee lisätietoja. Koodi täytyy aktivoida vanhalla laitteella, sovellus sanoo. Yritän painaa avaa kohtaa uudelleen. Se vaatii edelleen koodia. Vanha puhelin lojuu pöydällä. Ilman SIM-korttia se näyttää paitsi rikkinäiseltä, myös hengettömältä, kuin sielu olisi lähtenyt liittymän mukana uuteen ruumiiseen. Googlaan pankin asiakaspalvelun numeron. Onnistuin maalaamaan vain osan numeroista. Luurin kuvaa pitää painaa 2 kertaa ennen kuin se alkaa soittaa. Ääni pyytää näppäilemään numeron 1. Paina näppäintä. Linjalla alkaa soida jonotusmusiikkia. Räpäyttää silmää. Linjan päässä kohahtaa. Musiikki katkeaa hetkeksi ja ääni kehottaa odottamaan sulkematta puhelinta. Musiikki jatkuu. Pidän puhelinta irrallaan korvasta. Rasahdus.
ääni. Painan luurin kuvaa. Puhelu on mennyt pitoon. Nyt se katkeaa. Alan soittaa takaisin, mutta linjalla kuuluu enää kohinaa. Pankkisolin lattiat kiiltävät kohdissa, joista robottiimuri on ajanut. Kuuntelen imurin hurinaa ja katselen taululla hehkuvia numeroita. Numeron kädessäni. Lasken katseni takaisin puhelimeen. Kun numeroni ilmestyy, rypistän numerolapun ja kävelen helpdeskillä. Katselin kohta yhden miehistä. Mies ottaa lauseestani kiinni jo ennen kuin ehdin päättää sen. Hän kysyy, mitä aion tehdä, jos puhelimeni menee uudestaan rikki. Mies jatkaa, että minun täytyy aktivoida koodi toisessa omistamassani älylaitteessa. Sanon, ettei minulla ole toista laitetta. Sitten jonkun läheisen hän ärähtää ja kysyy, onko minulla puoliso tai perhettä. Lupaan tehdä, kuten hän käskee. Hakemuksen käsittely on keskeytetty, lukee viestissä. Vaadittavia tietoja ei voitu lukea asiakirjasta kuvan heikon laadun vuoksi. Tuetaan sanoja viestikentässä. Avaan lähettämäni hakemuksen ja klikkaan itseni liitteisiin. Vuokrasopimuksen sijaan kuvatiedostosta katsovat omat kasvoni. Lakkaan nauramasta vasta kun muistan, että minun täytyy maksaa vuokra. Avaan luukun ja asettelen vuokrasopimuksen vasten skannerin lasia. Suljen kannen, painan virtanappia ja sen yläpuolella olevaa yhteyspainiketta, joka alkaa hehkua. Käynnistän tietokoneen ja etsin asennuksen yhteydessä lataamani tulostusohjelman. Valitsen ohjausvalikosta skannaustoiminnon. Avautuu ikkuna, sitten toinen. Palkkiskannaus-ikkunassa etenee. Sitten toiminta keskeytyy. Verkkoyhteyttä ei löytynyt, ohjelma ilmoittaa. Painan painiketta tulostimen kyljessä. Valo sammuu. Painan uudestaan ja valo syttyy. Klikkaan ohjelmasta skannaustoiminnan. Ikkuna avautuu, muuttuu. Palkki liikahtaa. Verkkoyhteyttä ei löytynyt. Tarkistan, että puhelimeni jakaa nettiyhteyttä koneeseen. Lopulta kytken virran pois koko tulostimesta. Odotan hetken ennen kuin laitan sen takaisin päälle. Toistan nyt toiminnot samassa järjestyksessä kuin äsken. Viesti on edelleen sama. Verkkoyhteyttä ei löytynyt. Alan etsiä ohjauspaneelista verkkoyhteyden asetuksia. En tiedä, mikä on langaton portti. Etsin verkkoyhteyden jakamisasetuksia puhelimestani. Kytken laitteen verkon jakamistilaan ja pois päältä. Poistan tietokoneeseen tallentamani salasanan. Syötän se merkkiltä takaisin. Lopulta siirrän koko tulostusohjelmiston roskakoriin. Etsiydyn takaisin tulostinfirman sivuille ja alan asentaa linkin kautta ladattavaa ohjelmistopakettia uudelleen. Hyväksyn ohjelman vaatimuksen päästä käsiksi koneen asetuksiin.
Avaan ikkunan. Suljen ikkunan. Lopulta päädyn näkymään, jossa voin määrittää verkkoyhteydeksi uuden puhelimeni verkkoyhteyden. Ohjelma on valmis. Klikkaan skannaustoimintoa. Tulostin alkaa hurista. Se hurisee hetken. Lopulta se luovuttaa. Hurina lakkaa. Avaan kannen. Vuokrasopimus on kohdassa, johon olen laskenut sen. Suljen kannen. Klikkaan skannaustoimintoa. Tällä kertaa kone ei hurise. Sen sijaan tietokoneen näytölle ilmestyy ilmoitus. Verkkoyhteyttä ei löytynyt. Sammutan tulostimen. Käynnistän sen uudelleen. Teen saman tietokoneella. Katkaisen puhelimen nettiyhteyden ja yhdistän sen uudelleen. Klikkaan skannaustoimintaa. Valo vilkkuu. Katkaisen tulostinta. Siirrän tulostusohjelman roskakoriin. Alan ladata pakettia uudelleen. Etsin pöydälle kasaantuneesta paperipinkasta tulostimen ohjeita, ja kun lopulta löydän ne, alan silmällä ohjata läpi, kuin verkkokalvoni olisi skanneri, iris, sanatunnistukseen perustuva algoritmi. Kestää hetki ennen kuin tajuan lukevani ohjeita latviaksi. Hyväksyn tulostusohjelman vaatimukset. Syötän salasanan ja klikkaan skannaustoimintaa. Katkaisen tulostinta. Avaan skannerin kannen. Laitan kannen kiinni. Kone hurisee. Hurinan lakattua luen jälleen uuden ilmoituksen. Verkkoyhteyttä ei löytynyt. Potkaisen tulostinta niin, että luovutustaso tärähtää. Ennen kuin ehden estää itseäni, potkaisen konetta uudelleen. Muovi halkeaa. Heitän tulostimen seinään. Mustekasetit vierivät väriä tiputtaen pitkin lattiaa. Hengästyneenä paikalleni katson tulostinta, tai mitä siitä on jäljellä. Kanneen alla näkyy paperin kulma. Tunnen hengityksen tasaantuvan. Otan puhelimen esiin. Kamerakuva tärähtää vain vähän, kun otan kuvan sopimuksesta molemmilla käsillä pidellään. Tulostimen hylky on koskematon. Kuluu päiviä, etten muista sen olemassaoloa. Yöllä lyön toisinaan varpaani sen kulmaan, mutta ajan kuluessa opin väistämään lattian rajassa hiljaisena kyyhöttävää hahmoa. Kaiken aikaa nukkuessani ja valvoessani, lähtiessä ja saapuessani, tulostin lojuu niillä sijoillaan huoneen nurkassa. Tulostimen pinta on pienen pölykerroksen peitossa. Pölyn alta erottuvat laitteen nimikirjaimet. Ne ovat enää tavaramerkki tyhjyydelle laitteen sisällä, rikkoutuneiden pintojen ja kerrosten hiljaisuudelle, jossa yksikään toiminto ei enää käynnisty, saa valoja syttymään ja hakemaan yhteyttä. Se on tehtaassa valmistetun, sarjatuotetun laitteen ruumis, josta ennenaikainen tuhoutuminen on tehnyt yksilön.
Ilman puuttumistani se olisi pysynyt tuotteena, jonka ainoa elonmerkki on yhteyspainikkeen vihreä valo. Nyt laite ei enää elä edes senkään vertaa. Hylky on minun ruumiini. En valinnut tätä elämää. Se vain tapahtui. Puhelimen rikkoutuminen on enne. Se on etiäinen maailmasta, jota kohti olemme matkalla. Kaiken aikaa, kun tulostinta ei viedä kierrätykseen, se lepää huoneessa kuin aurinkokunnan reuna-alueita tutkimaan lähetetty luotain, joka jouduttuaan sivuun reitiltään ajautuu signaalien tavoittamattomiin ja lakkaa välittämästä kuvaa emoosivilisaatiolleen. Yksittäisenä, toimintakyvyttömänä, kestoltaan määrittelemättömän ajan kiertämään määrättynä, luotain jatkaa matkaansa ainoana avaimena omaan arvoitukseensa.